Hazardin herttuat lumosi yleisön henkeä salpaavilla takaa-ajoilla ja koskettavalla toveruudella, jotka määrittelivät Hazardin piirikunnan 1970- ja 1980-luvuilla, mutta kulissien takana monet näyttelijät kohtasivat traagisia kohtaloita, odottamattomia onnettomuuksia ja vakavia sairauksia, jotka uhkasivat heidän henkeään. Katsotaanpa taaksepäin näiden legendojen elämään ja kunnioitetaan heidän perintöään. Muistakaa tykätä ja tilata kanava. Pitäkää hauskaa. Denver Del Pyle Jesse Duquesne. Denver Del Pyle syntyi 11. toukokuuta 1920 Bethuneessa, Coloradossa. 59-vuotiaana hän näytteli Jesse Duken pääroolia elokuvassa Hazardin herttuat 1979–1985. Hän oli suojeleva ja rehellinen setä, joka piti Duken perheen koossa Amerikan etelän kaaoksen keskellä. Syvällä, voimakkaalla äänellään, määrätietoisella katseellaan ja amerikkalaisella isällisellä karismallaan Denver Jesse on kaivertanut itsensä miljoonien sydämiin ympäri maata. Mutta tämän legendan takana oli vaikeuksien täyttämä elämä. Ennen kuuluisuuttaan Denver keskeytti yliopisto-opinnot, soitti rumpuja huvikseen, työskenteli öljynporauslautoilla Oklahomassa ja Teksasissa ja palveli kauppalaivastossa toisen maailmansodan aikana. Sodan jälkeen hän palasi rahattomana ja aloitti uuden elämän useilla pienillä, aiemmin mainitsemattomilla elokuva- ja televisiorooleilla. Vasta 1960-luvulla hän sai tunnustusta rooleistaan sarjassa The Andy Griffith Show ja Frank Hamerin roolistaan elokuvassa Bonnie ja Clyde 1967, ennen kuin saavutti uransa huipun elokuvassa The Dukes of Hazzard. 60-vuotiaana, jolloin monet olisivat jo jääneet eläkkeelle. Denver Pyle oli kuuluisuutensa huipulla, mutta edes lavan loisto ei voinut peittää hänen yksityiselämänsä piilotettua puolta. Hänen ensimmäinen avioliittonsa Mary Lee Carpenterin kanssa päättyi eroon vuonna 1970 ja hän kasvatti 2 lastaan yksin. Hän eli eristyksissä monta vuotta, kunnes meni uudelleen naimisiin 63-vuotiaana ja tapasi kumppaninsa Tippiä Johnstonin, joka pysyi hänelle uskollisena kuolemaansa asti. Denver ei tehnyt hänestä todella poikkeuksellisen vain 50 vuoden mittaisen näyttelijänuran ansiosta, vaan myös poikkeuksellisen liike-elämän lahjakkuuden. 1960-luvulla hän otti rohkeasti haltuunsa uinuvia öljylähteitä, kun öljyn hinta oli vain $2 tynnyriltä. 1980-luvulle tultaessa öljyn hinnan nopeasti noustessa ja teknologian kehittyessä nämä investoinnit olivat tehneet hänestä lähes miljonäärin. Hän omaisuutensa arvioitiin kuollessaan noin $5 miljoonan arvoiseksi. Mutta hänkin kuoli keuhkosyöpään. 12. joulukuuta 1997 hänelle myönnettiin tähti Hollywood Walk of Famelle. Vain 13 päivää myöhemmin, jouluaattona 25. joulukuuta 1997, Denver Pyle kuoli 77-vuotiaana. Hänet haudattiin merkitsemättömään hautaan Forestonin hautausmaalle Teksasiin vaimonsa vanhempien viereen. Yksinkertainen loppu miehelle, joka oli elänyt niin poikkeuksellisen elämän. James Beston Roscoe M.P. Coltranum. James Best, jonka oikea nimi oli Jewel Franklin Guy, syntyi 26. heinäkuuta 1926 Kentuckyssa. Hän oli 53-vuotias näytellessään sheriffi Roscoe P. Coltrane televisiosarjassa The Dukes of Hazzard 1979–1985. Impulsiivista, hauskaa ja rakastettavaa poliisia. Korkealla, omaleimaisella äänellään ja hulvattomilla takaa-ajoillaan Best muutti Roscoen sivuroolista popkulttuurin ikoniksi. Mutta hänen leikkisän olemuksensa takana oli mies, jonka sydän oli täynnä surua. James ei kasvanut biologisten vanhempiensa kanssa. Äitinsä kuoltua nuorena hänet adoptoi toinen perhe Indianassa. Yksinäinen lapsuus jätti jälkeensä emotionaalisen tyhjyyden, joka kummitteli hänen mielessään läpi elämän. Jopa oman perheen perustamisen jälkeen hän myönsi kamppailevansa vieraantumisen tunteiden kanssa. Myös hänen avioliittonsa oli täynnä vaikeuksia. Lyhyen ensimmäisen avioliiton jälkeen hän meni naimisiin toisen vaimonsa Joby Ayersin kanssa, jonka kanssa hänellä oli 2 tytärtä. Vaativan kuvausaikataulun, ammatillisten sitoumusten ja henkisen etäisyyden paineet johtivat kuitenkin avioeroon vuonna 1977.
Ero ei ainoastaan aiheuttanut hänelle suurta surua, vaan myös jätti hänet taloudellisiin vaikeuksiin ja pakotti hänet työskentelemään entistä kovemmin tasapainottaakseen kuuluisuutta ja henkilökohtaisia sitoumuksia. Erityisesti näinä vaikeina aikoina uhkapelien ruhtinaat tarjosi toivonkipinän, vaikka Roscoe oli hieman omalaatuinen hahmo. Best antoi hänelle poikkeuksellista syvyyttä mukaansa tempaavalla huumorillaan. Näyttelemisen lisäksi hän opetti teatteria, maalasi, kirjoitti kirjoja ja työskenteli piirroshahmojen ääninäyttelijänä rakentaakseen elämänsä uudelleen avioeron aiheuttaman järkytyksen jälkeen. Tämä ponnistus ei ainoastaan auttanut häntä voittamaan mielenterveysongelmiaan, vaan myös rakensi uudelleen omaisuutensa, joka on arvostettu noin $2 miljoonan arvosta. James Best kuoli 6. huhtikuuta 2015 88-vuotiaana keuhkokuumeen aiheuttamiin komplikaatioihin. Hän kuoli rauhallisesti, mutta fanit ympäri maailmaa muistavat hänet paitsi järkyttävästä Roscoen roolisuorituksestaan, myös siitä, että hän herää aina hymyhuulillaan. Boss Hogg Sorrell, kirja Minttu. Sorrell Book syntyi 4. tammikuuta 1930 Buffalossa, New Yorkissa. 49-vuotiaana hänestä tuli televisio-ikoni roolistaan Jefferson Davis Boss Hoggina sarjassa The Gamblers ahneena, juonittelevana poliitikkona, joka yritti jatkuvasti päihittää Duken veljekset, mutta sai lopulta katsojat nauramaan ja itkemään. Yhdysvaltain senaattoreiden inspiroimana paksulla puvullaan ja paksulla etelän aksentillaan Book muutti Boss Hoggin roistoksi, jota kukaan ei oikeasti vihannut, ja hänestä tuli yksi amerikkalaisen television rakastetuimmista komediahahmoista sarjan 7-vuotisen juoksun aikana vuosina 1970 entä 9, 1980 entä 5. Mutta valkoisen puvun takana oli uskomattoman syvällinen ja poikkeuksellisen lahjakas mies. Book oli kielioppinut ihmelapsi, joka puhui sujuvasti ainakin 6 kieltä, mukaan lukien venäjää, japania, italia ja ranskaa. Hän valmistui lukiosta luokkansa parhaimpana, suoritti maisterin tutkinnon Columbian yliopistossa 19-vuotiaana, toisen Yalen yliopistossa ja palveli 2 vuotta vastavakoilu-upseerina Korean sodan aikana. Hänen teatteri- ja elokuvauransa käsitti yli 150 televisio-ohjelmaa ja 100 näytelmää. Aina sarjoista MASO ja All in the Family, aina Mission Impossiblen ja Columboon. Hänen Broadway-debyyttinsä näytelmässä Fiorello on osoitus hänen huomattavasta monipuolisuudestaan. Loistavasta urastaan huolimatta Bookin henkilökohtaista elämää leimasivat sydänsurut. Hänen avioliittonsa Miranda Knickerbockerin kanssa päättyi hiljaisesti vuonna 1973, jättäen hänet 2 lapseen. Hän eli yksinkertaista elämää puutarhanhoidolla, siivosi ja haukkui Boss Hoggia lurjukseksi, vaikka hän aina hymyilikin, kun fanit tunnistivat hänet julkisesti. Sorrell Bookin viimeisiä vuosia leimasivat surullisesti sairaudet. Hän kuoli paksusuolen syöpään 11. helmikuuta 1994 64-vuotiaana. Hänen omaisuutensa arvioitiin tuolloin noin $3 miljoonaksi, ja se oli seurausta useita vuosikymmeniä kestäneestä menestyksekkäästä urasta. Hänet on haudattu Hillside Memorial Parkiin Culver Cityin, Californian, useiden muiden merkittävien juutalaistaiteilijoiden ohella. Waylon Jennings Bardina, 15. kesäkuuta 1937 syntynyt Waylon Jennings oli televisiosarjan The Princes of Hazzard, legendaarinen laulaja ja kapinallisen countrymusiikkiliikkeen sielu, kapinallisen soundin, joka mullisti amerikkalaisen countrymusiikin. 42-vuotiaana hän esitti Bardia, Hazard Countyn tapahtumien kertojaa ja tarkkailijaa, ja kirjoitti sarjan unohtumattoman avauskappaleen Good Old Boys. Mutta hänen pehmeän äänensä takana piili synkkä balladien elämä. Hänen ensimmäinen kohtaamisensa tragediaan tapahtui Buddy Hallin kautta, joka muutti hänen elämänsä. Vuonna 1959 Jennings selvisi täpärästi lentoonnettomuudesta, jossa kuolivat Holly, Richie Valens ja Big Bopper. Kun Holly sanoi vitsailemalla, toivottavasti bussisi jäätyy, Jennings vastasi, toivottavasti lentokoneesi putoaa, mikä oli tietenkin vain vitsi. Kunnes lentoonnettomuus tapahtui. Holly katosi. Jennings selvisi. Syyllisyys vainosi häntä läpi elämän. Minusta tuntui kuin olisin tappanut ystävän vitsillä. Hän kerran sanoi, tämä näkymätön arpi vainosi Jenningsia, ja hän omistautui kaiken energiansa musiikille pakokeinona todellisuudesta. Mutta se johti hänet toiseen ansaan, kokaiiniin.
1970- ja 1980-luvun alussa hän käytti huumeisiin $500 päivässä. Miksi vastaisi nykyään yli $50 päivässä? Se ajoi hänet konkurssiin, jätti hänet pahasti velkaan ja pilasi hänen terveytensä. Huumevalvontaviranomainen DEA pidätti hänet, ja hän vältti täpärästi huumeiden hallussapidosta johtuvat syytteet. Hänen avioliittonsa laulaja Jessi Coulterin kanssa oli hajoamisen partaalla huumeriippuvuuden vuoksi. Pojan Shooterin syntymä vuonna 1984 antoi hänelle kuitenkin voimaa voittaa riippuvuutensa. Voitettuaan riippuvuudestaan Jennings löysi jälleen toivon. Vaikka hän ei koskaan saavuttanutkaan entistä menestystään 1970-luvulla, hän keikansa vetivät edelleen puoleensa suuria yleisöjä. Hän liittyi Highwaymenin Willie Nelsonin, Johnny Cashin ja Chris Christophersonin kanssa, julkaisi lisää albumeita ja hänestä tuli paitsi selviytyjä, myös elävä legenda. Taloudellisista ja terveysongelmista huolimatta Jennings rakensi itselleen vähitellen uuden elämän. Kun hän kuoli vuonna 2020, hänen omaisuutensa arvioitiin olevan noin $7 miljoonaa, pieni summa verrattuna hänen jälkeensä jättämäänsä laajaan kulttuuriperintöön. Mutta seuraukset eivät kestäneet kauan. Vuosien tupakointi ja huumeiden käyttö johtivat vaikeaan diabetekseen, ja vuonna 2001 hänen vasen jalkansa jouduttiin amputoimaan. Vain muutamaa kuukautta myöhemmin, 13. helmikuuta 2020, Jennings kuoli unissaan kotonaan Chandlerissa, Arizonassa, 64-vuotiaana. Hänen kuolemansa jälkeisessä muistotilaisuudessa Jessi Coulter lauloi "Storms Never Last" hiljaisella äänellä. Don Pedro Colley Sheriffi Littlena. Don Pedro Colley syntyi 30. elokuuta 1938 Klamath Fallsissa, Oregonissa. 41-vuotiaana hän näytteli Sheriffi Ed Littlea elokuvassa The Princes of Gambling, tiukkaa mutta oikeudenmukaista poliisia, joka oli jyrkässä ristiriidassa pienen eteläisen kotikaupunkinsa kaaoksen kanssa. Mutta poissa valokeilasta Collin elämää leimasivat vastoinkäymiset. Nuorena miehenä Don oli innokas urheilija ja haaveili Yhdysvaltojen edustamisesta vuoden 1960 olympialaisissa. Mutta tuo unelma hiipui, kun hän ei päässyt joukkueeseen. Sitten hän kääntyi arkkitehtuurin pariin, ennen kuin kohtalo johdatti hänet San Franciscon lavoille. Pitkänä ja komeana mustana miehenä hänet valittiin usein synkkiin rooleihin, rikollisista ja gangstereista 1970-luvun Blaxploitation-elokuvissa, niin yleisiin kauhistuttaviin mustiin miehiin. Tuolloin Hollywood tarjosi vain vähän mahdollisuuksia hänen kaltaisilleen näyttelijöille. Colley usein sijoitettiin sivurooleihin tai marginalisoitiin ihonvärinsä vuoksi. Mutta hän sinnitteli, ja hänen sinnikkyytensä vastoinkäymisten edessä toi hänelle maineen rooleistaan klassikoissa, kuten Pieni talo preerialla, Starsky ja Hutch, Fantasy Island ja A-Team. Vaikka hän ei koskaan saavuttanut tähtiyttä, hänen kollegansa ja uskolliset faninsa kunnioittivat häntä. Hänen yksityiselämänsä pysyi pitkälti yksityisenä, ehkä omasta valinnastaan. Ehkä asepalveluksensa arpien vuoksi tai kenties alan rotusyrjinnän vuoksi. Hän sanoi kerran konferenssissa, ettemme tarvitse pääroolia, vain rehellisen tarinan. Ehkä siksi hän vältti julkisuutta suojellakseen itsetuntoaan. Elämänsä viimeisinä vuosina Colley taisteli hiljaa syöpää vastaan ja kesti tuskan yksin kotikaupungissaan. Hän kuoli 11. lokakuuta 2017 79-vuotias Anna. Hänen nettovarallisuutensa arvioitiin olevan noin $600, mikä on vaatimaton summa henkilölle, joka oli esiintynyt 10 elokuvissa ja televisio-ohjelmissa. Mel Tillis Beryl Tolverina. Mel Tillis, koko nimeltään Lonnie Melvin Tillis, syntyi 8. elokuuta 1932 Floridassa. 47-vuotiaana hän näytteli Beryl Tolliveria elokuvassa Hazardin herttuat, viehättävää ja karismaattista sivuroolina, joka ilmensi aidon etelän viihdyttäjän henkeä. Mutta hänen valkokankaalle tuomansa naurun ja tarttuvien melodioiden takana oli hiljainen kamppailu ja tuska. Tillis oli kärsinyt änkytyksestä nuoruudestaan lähtien, mikä alkoi vakavan malariakohtauksen jälkeen. Vaikka se ei vaikuttanut hänen ääneensä, se vaikutti merkittävästi hänen jokapäiväiseen elämäänsä. Hän myönsi kerran, että hänen änkytyksensä sai hänet usein vaikuttamaan epävarmalta, etenkin julkisuudessa. Sen sijaan, että hän olisi peitellyt sitä, hän oppi tekemään heikkoudestaan ainutlaatuisen osan persoonallisuuttaan, ansaiten ihailua paitsi laulullaan myös lava-esiintymisellään.
Tillisin perhe-elämäkään ei ollut aina sujuvaa. Hän oli naimisissa 3 kertaa ja hänellä oli 6 lasta, mukaan lukien kuuluisa laulaja Pam Tillis. Vaikka Pam peri hänen lahjakkuutensa, heidän suhteensa ei ollut aina helppo. Jatkuvat kiertueet, oman teatterin pyörittäminen Bransonissa ja radioaseman pyörittäminen pitivät Tillisin kaukana kotoa, mikä loi vaikeasti ylitettävän emotionaalisen etäisyyden. Hän sanoi, että mitä menestyneemmäksi hänestä tuli, sitä syyllisemmäksi hän tunsi itsensä siitä, ettei hän viettänyt tarpeeksi aikaa lastensa kanssa. Hänen uransa huipentui 1970-luvulla hittien Cootin' Good Woman Blues ja Coca-Cola Cowboy myötä. Mutta tällä menestyksellä oli hintansa. Tillis sävelsi 5 hittiä 1 viikon aikana, mikä osoittaa hänen itselleen asettamansa valtavan paineen. Tämä herkeämätön työtahti osaltaan heikkeni hänen terveytensä vuoden 2016 jälkeen, mikä lopulta johti hänen kuolemaansa hengitysvajaukseen 19. marraskuuta 2017, 85-vuotiaana. Traagisesta kuolemastaan huolimatta Mel Tillis jätti jälkeensä rikkaan, musiikillisen perinnön ja arviolta $20 miljoonan nettovarallisuuden, joka koostuu pääosin laulujen kirjoittamisesta, lavaesityksistä ja radio-ohjelmista saaduista rojalteista. Nedra Vols Emma Tisdalena. Kesäkuun 18. Päivänä 1908 syntynyt Nedra Vols nousi kuuluisuuteen amerikkalaisessa televisiossa Emma Tisdalena-sarjassa Hazardin herttuat. 72-vuotiaana hän näytteli pientä, iloista laukkutyttöä, joka tarjosi uuden näkökulman etelän kaupungin hälinään. Mutta jyrkässä ristiriidassa sen naurun kanssa, joten hän toi valkokankaalle, Nedran todellinen elämä oli pitkä matka täynnä hiljaisia menetyksiä ja haasteita. Nedra aloitti uransa perhesirkuksessa, jossa hänet tunnettiin nimellä Pikku Nedra, ja hän alkoi esiintyä lavalla jo varhain. Vanhetessaan hänen suosionsa kuitenkin hiipui, ja hänen oli ansaittava elantonsa satunnaisilla töillä, laulamisesta ja radiotyöskentelystä varieté-esityksiin. Hän teki kaikkensa selviytyäkseen suuresta lamasta. Vasta 50-vuotiaana hän sai ensimmäiset televisioroolinsa, ja 1970-luvulla hänestä tuli vähitellen kuuluisa. Rakkaan aviomiehensä kuoleman jälkeen Nedralla oli vaikeuksia kasvattaa lapsiaan yksin. Leskenä hän kamppaili paitsi taloudellisten vaikeuksien myös syvän yksinäisyyden kanssa, jota monet viihdeteollisuuden naiset kestävät hiljaisuudessa. Hän sanoi kerran, että vaikeinta hänelle oli pienen roolinsa loppuun saattaminen ja paluu tyhjään taloon, jossa kukaan ei kertonut hänelle tapahtuneesta. Vaikka hänen uransa alkoi suhteellisen myöhään, se oli huomattavan johdonmukainen. Adelaide Brubaker näytteli monenlaisia rooleja hauskoista äideistä varakkaisiin naisiin. Hän esiintyi yli 25 mainoksessa ja jatkoi näyttelemistä 88-vuotiaaksi asti. Mutta useimmat hänen roolinsa olivat sivurooleja. He näyttelivät vanhempia, puheliaita ja omalaatuisia naisia, mikä mahdollisti hänelle yksinkertaisen elämän. Kun Nedra kuoli vuonna 2003 Alzheimerin taudin komplikaatioihin, hänen nettovarallisuutensa arvioitiin olevan vain $500. Christopher Mayer Vance Duquesne. Christopher Mayer, jonka oikea nimi on George Charles Mayer III, syntyi 21. helmikuuta 1954 ja nousi kuuluisuuteen 28-vuotiaana liittyessään yllättäen suositun televisiosarjan Hazardin herttuat näyttelijäkaartiin. Hän näytteli Vance Duca-sarjan 5. kaudella ja korvasi väliaikaisesti alkuperäisen näyttelijäkaartin tuottajien ja pääosan esittäjien välisen sopimuskiistan aikana. Vaikka Mayer esiintyi vain 19 jaksossa, hän teki pysyvän vaikutuksen, ei siksi, että katsojat rakastivat häntä välittömästi, vaan valtavan paineen vuoksi, jonka alla hän oli 2 rakastetun tähden, Tom Wopatin ja John Schneiderin. Korvaaminen oli hyppy tuntemattomaan. Fanit reagoivat ankarasti. Media kyseenalaisti hänen läsnäolonsa ja Mayer kohtasi alusta alkaen skeptisyyden aallon. Tämä paine ei ainoastaan vahingoittanut hänen imagoaan valkokankaalla, vaan jätti myös pysyviä arpia hänen uraansa. Kauden päätyttyä ja näyttelijöiden palattua Mayer vetäytyi hiljaa julkisuudesta ja kamppaili löytääkseen sopivia rooleja koko 1990-luvun ajan. Myös hänen henkilökohtainen elämänsä oli myrskyisää. Hän oli naimisissa 3 kertaa näyttelijättärien Terry Coplin, Eileen Davidsonin ja Shauna Sullivanin kanssa. Jokainen avioliitto päättyi eroon. Vaikka hänellä oli näistä suhteista 3 tytärtä, Mayer kärsi usein pitkistä yksinäisyyden jaksoista ja vaikeasti parantuvista henkisistä haavoista.
Muutamaa vuotta myöhemmin hän kihlautui Catherine Irvinen kanssa, mikä antoi hänelle uutta toivoa, mutta onni oli lyhytaikaista. Vuonna 2011 Mayer löydettiin kuolleena kotoaan Sherman Oaksista Los Angelesista. Kuolinsyy oli luonnollinen, mutta hänen kuolemansa 57-vuotiaana, hän yrittäessään vielä rakentaa elämänsä uudelleen, järkytti hänen perhettään ja fanejaan. Hänen nettovarallisuutensa arvioidaan olevan noin $1 miljoona, mikä on vaatimaton summa jollekulle, joka aikoinaan haaveili suureksi tähdeksi tulemisesta. Parley Baer, joka näytteli Doc Applebya, Parley Edward Baer, syntyi elokuuta 1914 Salt Lake Cityssä, Utahissa. 65-vuotiaana hän toi lämpöä ja ystävällisyyttä uhkapelien ruhtinaisiin. Hyvä sydämisenä tohtori Doc Applebyna jättäen pysyvän vaikutuksen ainutlaatuisella äänellään, rauhallisella käytöksellään ja ystävällisillä kasvoillaan. Mutta rakastetun lääkärin imagon takana oli tuskan ja uhrausten täyttämä elämä, josta harvat fanit tiesivät. Parleyn nuoruus oli selviytymiskamppailua. Hän ansaitsi elantonsa sirkusjohtajana, villieläinten kouluttajana ja radiokuuluttajana suuren laman aikana. Toisen maailmansodan alussa hän liittyi vapaaehtoiseksi armeijaan ja palveli 4 vuotta Tyynellä merellä. Hän palasi Yhdysvaltoihin kapteenina. Viihdeteollisuus oli kuitenkin muuttunut rajusti, ja hänen oli aloitettava alusta ilman rahaa tai mainetta, luottaen vain päättäväisyyteensä ja näyttelijän lahjoihinsa. Vuonna 1946 hän meni naimisiin sirkusnäyttelijä Ernestine Clarkin kanssa, joka oli hänen ainoa elämänkumppaninsa. 54 vuotta kestäneestä avioliitosta huolimatta he pysyivät lapsettomina, ja heidän suhdettaan rasittivat ajoittain taloudelliset vaikeudet ja perheiden vaativat urat, jotka usein erottivat heidät. Parley työskenteli myös eläintarhanhoitajana täydentääkseen tulojaan, ja vasta 50-vuotiaana hän alkoi saada säännöllisiä televisiorooleja. Hän esiintyi sarjoissa Cute and the Andy Griffith Show, Bewitched, The Fresh Prince of Bel-Air ja Gomer Pyle, Yhdysvaltain merijalkaväki. Vaikka Parley esiintyi yli 200 elokuvassa ja televisiosarjassa, hän ei koskaan saanut pääroolia, ja hänen tulonsa tuskin kattoivat hänen vaatimatonta elantoaan. Suurimmat roolinsa, Cute and Dr. Appleby, tulivat myöhemmin. Elämänsä loppupuolella hän jopa työskenteli ääninäyttelijänä mainoksissa, auttaakseen vaimonsa sairaanhoitokulujen maksamisessa. Kun Ernestine kuoli vuonna 2000, Parley oli aivan murtunut. Vain 2 vuotta myöhemmin, 22. marraskuuta 2002. Hän kuoli 88-vuotiaana kalifornialaisessa hoitokodissa aivohalvauksen aiheuttamiin komplikaatioihin. Hänen omaisuutensa arvoksi arvioitiin noin $800. Peggy Rhea Lulu Hagina. Peggy Rhea syntyi 31. maaliskuuta 1921, ja hänestä tuli tunnettu hahmo amerikkalaisessa televisiossa, erityisesti Lulu Coltrane Hoggin roolistaan tilannekomediassa The Gamblers, jota esitettiin vuosina 1979–1985. 58-64-vuotiaana hän näytteli Boss Hoggin viehättävää vaimoa arvokkaana vastakohtana Hazard Countyn kaaokselle. Pehmeällä äänellään ja lämpimällä läsnäolollaan Rhea ilmensi etelän naisen perikuvaa, ystävällistä, kärsivällistä ja aina hymyilevää yleisölle. Mutta harvat tietävät siitä vaikeasta matkasta, jonka hänen täytyi kulkea löytääkseen tuon vakauden myöhemmin elämässä. Nuorena naisena hän keskeytti UCLA:n-opinnot opiskellakseen sihteeriksi ja löysi pian töitä kulissien takaa Hollywoodista. Hänen suhteensa ensimmäiseen mentoriinsa, Kay Thompsoniin, heikkeni nopeasti henkilökohtaisten erimielisyyksien vuoksi, minkä seurauksena hänen sopimuksensa irtisanottiin vähän ennen suunniteltua esitystä New Yorkissa. Tämä epäonnistuminen katkaisi hänen lupaavan uransa ja vei häneltä arvokkaat sosiaaliset kontaktit alalla, joka yleensä osoittaa vain vähän myötätuntoa naisia kohtaan, jotka eivät sovi perinteisen pääosan esittäjän imagoon. Hänen yksityiselämänsä oli vieläkin hiljaisempaa. Hän pysyi naimattomana, lapsettomana ja eli käytännössä yksin, mikä teki hänen viimeisistä vuosistaan yksinäisemmän kuin useimmat muut. Hän sanoi kerran, että pahinta ei ollutkaan roolien menettäminen, vaan kotiin tuleminen yöllä ilman ketään, jonka kanssa viettää pitkää päivää. Tämä yksinäisyys ruokki häntä hiljaa, varsinkin kun hänen terveytensä heikkeni ja puhelin lakkasi soimasta näyttelijätarjousten vuoksi. Jopa uransa huipulla Rhea näytteli enimmäkseen sivurooleja lastenhoitajaa, äitipuolta tai hauskaa tätiä ja sai harvoin käsikirjoituksia, jotka käsittelivät syviä tunteita. The Waltons.
Sargen jälkeen hän näytteli elokuvassa Step by Step. Mutta jopa hän myönsi, että he tarvitsivat tutun kasvon, ei välttämättä jotakuta, jonka nimi olisi heti tunnistettavissa. Hänen tulonsa olivat vakaat, joskin vaatimattomat. Rhean kuollessa hänen nettovarallisuudekseen arvioitiin hieman yli $1 miljoonaa. Peggy Rhea kuoli sydämen vajaatoimintaan vuonna 2011 89-vuotiaana. Mutta uhkapelien prinsessan fanien sydämissä hänen lempeä hymynsä Luluna elää edelleen rauhallinen läsnäolo, joka tuo tyyneyttä meluisaan ja villiin maailmaan.